Hyvää iltaa! Hyvää iltaa herrat ja naiset, kaikki lottosuomalaiset. Olen Kerlanderin Aulis vaan, aletaanpa lottoa arpomaan. Olen syntynyt viralliseksi valvojaksi, 10 000 lauantait olen valvonut, mutta se on alright. Hyvää iltaa! Aulis, Kerlander, hyvää iltaa. Hyvää iltaa! Käy elämä turpiin mottaamaan, jos ite en kerkee lottaamaan. Käy pennut kuponkini sottaamaan, ja niin kuin kakarat kaalimaan, me päästään rahat maalimaan. Hyvää iltaa! Aulis, Kerlander, hyvää iltaa. Hyvää iltaa! Oli Aulis, Kerlander, hyvää iltaa. Hyvää iltaa! Ja arvotaan 7 palloa. Rätt Jokkers finns nummer är 7, 7, 8, 2, 3, 0. Hyvää iltaa! Aulis, Kerlander,